Oppitunti 1. Jooga-rentoutuminen. Rakastan joogaa. Se auttaa minua rentoutumaan ja parantamaan joustavuuttani. Se on mahtavaa. Minäkin olen miettinyt joogan aloittamista. Sinun pitäisi ehdottomasti kokeilla sitä. Se on niin hyödyllistä sekä keholle että mielelle. Olen kuullut, että se voi todella auttaa stressin lievittämisessä. Nimenomaan. Lisäksi eri asennot ovat erinomaisia lihasten vahvistamiseen. Voisin käyttää sitä päivittäisessä rutiinissani. Kuinka usein harjoittelet? Yritän tehdä sen muutaman kerran viikossa. Se tuntuu hämmästyttävältä. Saatan liittyä sinuun. Olisi hienoa saada joogakaveri. Ehdottomasti. Suunnitellaan pian istunto yhdessä. Oppitunti 2. Matkavinkit. Jokaiselle matkustajalle sallitaan yksi käsimatkalaukku lennolle. Hyvä tietää. Olen aina huolissani siitä, että pakkaisin liikaa. Minäkin. On haaste mahtua kaikki yhteen pussiin. Haluan tehdä luettelon ennen pakkaamista pysyäkseni järjestyksessä. Se on fiksua. Minun pitäisi alkaa tehdä sitä stressin välttämiseksi. Se todella auttaa. Lisäksi se varmistaa, etten unohda mitään. Kokeilen ehdottomasti tätä vinkkiä seuraavalle matkalleni. Varmista, että jaamme matkaneuvoja edessämme. Varmasti. Matkustaminen on aina parempaa hyvällä suunnittelulla. Oppitunti 3. Pysy ajan tasalla. On tärkeää pysyä ajan tasalla ajankohtaisista asioista. Kyllä, jatketaan keskustelua näistä aiheista säännöllisesti. Uskon, että tieto on valtaa, etenkin nykymaailmassa. Ehdottomasti. Mitä enemmän tiedämme, sitä parempia päätöksiä voimme tehdä. Rakastan sitä, että voimme vaihtaa ajatuksia ja oppia toisiltamme. Se pitää keskustelumme mielenkiintoisina ja mielekkäinä. Tehdään tapana keskustella jostakin uudesta joka viikko. Olisin mielelläni. Se auttaa meitä sekä kasvamaan että ymmärtämään enemmän. Hienoa! Odotan innolla seuraavaa keskusteluamme. Oppitunti 4. Monipuoliset kokemukset. Alue on hyvin monipuolinen, jos ajat muutaman meilin Torontosta pohjoiseen. Kyllä, on kiehtovaa nähdä erilaisia kulttuureja ja yhteisöjä. Jokaisella naapurustolla on oma ainutlaatuinen luonteensa ja viehätyksensä. Rakastan uusien paikkojen tutkimista ja heidän historiansa oppimista. Se on loistava tapa olla yhteydessä eri taustoista tuleviin ihmisiin. Olen täysin samaa mieltä. Monimuotoisuus rikastuttaa elämäämme monin tavoin. Tehdään suunnitelma vierailla joissakin näistä kaupunginosista yhdessä. Olisin mielelläni. Se on seikkailu, joka on täynnä löytöjä. Ehdottomasti. En malta odottaa, että pääsen kokemaan kaiken kanssasi. Oppitunti 5. Kauniit maisemat. Uudessa-Seelannissa on monia kauniita maisemia, joita erottaa kapea vesikanava. Kyllä, se on henkeä salpaava. Olen nähnyt kuvia upeista maisemista. Vuoret ja rannat näyttävät joltain maalauksesta. Haluaisin vierailla ja kokea kauneuden henkilökohtaisesti. Se on ehdottomasti matkalistallani. Luonto siellä on uskomaton. Meidän pitäisi suunnitella matka.
Se olisi unohtumaton seikkailu. Voi jo kuvitella vaeltavan näiden upeiden polkujen läpi. Ja nauti raikkaasta ilmasta samalla kun ihailet näkymiä. Haaveilemme tulevaisuuden matkoistamme yhdessä. Oppitunti 6. Matkaideoita. Kyllä, varmista, että käytät asianmukaisia uimapukuja ja suihkua ennen sisään pääsyä. Onko jotain muuta, mitä suosittelet lisäämään reittisuunnitelmaamme? Ehdottomasti. Paikallisilla markkinoilla vierailu voi antaa meille maun kulttuurista. Kuulostaa hauskalta. Rakastan löytää ainutlaatuisia esineitä ja kokeilla katuruokaa. Kyllä, ja meidän pitäisi harkita myös ulkoilua, jotta voimme nauttia maisemista. Patikointi tai pyöräily voi olla loistava tapa nähdä maisemia läheltä. Olen samaa mieltä. Kyse on ikimuistoisten kokemusten luomisesta matkoillamme. Ja mitä enemmän tutkimme, sitä enemmän tarinoita meidän on jaettava myöhemmin. Nimenomaan. Tehdään luettelo kaikista asioista, joita haluamme tehdä ja nähdä. Oppitunti 7. Rannikon seikkailut. Oletko koskaan ajatellut veneretkiä rannikolla? Vau, kuulostaa uskomattomalta kokemukselta. Vedestä on niin paljon nähtävää. Ehdottomasti. Näkymien on oltava henkeäs aavia, aallot ja taivas kohtaavat horisontissa. Voin kuvitella raikkaan merituulen ja veden roiskumisen äänen. Se on ainutlaatuinen näkökulma, joka tarjoaa täysin erilaisen tavan arvostaa luontoa. Lisäksi rannikolla on usein mielenkiintoisia villieläinten havaintoja. Nimenomaan. Jokainen hetki vedessä on täynnä jännitystä ja löytöjä. Haluaisin vangita nämä muistot valokuvilla ja tarinoilla jaettavaksi myöhemmin. Tehtävää on todella paljon ja jokainen seikkailu lisää matkaamme. Oppitunti 8. Kardiofokus. Olen harrastanut viime aikoina lähinnä kardiota, kuten juoksua ja pyöräilyä. Kuulostaa hyvältä. Kardio on niin hyödyllinen yleiselle terveydelle. Kyllä, ja lisäksi olen alkanut sisällyttää myös voimaharjoittelua. Se on fiksu liike. Voimaharjoittelu todella täydentää sydänharjoittelua. Se auttaa rakentamaan lihaksia samalla kun parantaa kestävyyttä, mikä on win-win. Olen samaa mieltä. Lisäksi se pitää rutiinin tuoreena ja jännittävänä. Nimenomaan. Rakastan vaihtaa asioita pitääkseni motivaationi korkealla. Oletko huomannut muutoksia tämän uuden rutiinin aloittamisen jälkeen? Ehdottomasti. Tunnen itseni energisemmäksi ja kestävyyteni on parantunut huomattavasti. Oppitunti 9. Pohdinta-aika. Huomaan, että hiljainen aika antaa minulle mahdollisuuden pohtia ajatuksiani ja tunteitani. Ihanaa. Se antaa sinulle selkeyttä siitä, mikä on tärkeää. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka paljon voimme oppia itsestämme noina hetkinä. Olen täysin samaa mieltä. Se on kuin miniterapiaistunto. Nimenomaan. Keksin usein uusia ideoita hiljaisellani. On kiehtovaa, miten mielemme toimii, kun hidastamme. Oletko kokeillut päiväkirjaa pohdinta-aikana? Minulla on. Asioiden kirjoittaminen todella auttaa minua käsittelemään tunteitani. Hieno idea.
Voisin aloittaa päiväkirjan kirjoittamisen myös selkeyden lisäämiseksi. Oppitunti 10. Reseptitarinat. Entä jos sisällytät henkilökohtaisia tarinoita tai anekdootteja jokaiseen reseptiin? Se olisi fantastista. Se lisää henkilökohtaista kosketusta ruoanlaittoon. Nimenomaan. Muistojen jakaminen tekee resepteistä suhteellisempia. Lisäksi se voi innostaa muita luomaan omia tarinoitaan keittiössä. Rakastan tuota ideaa. Ruoka liittyy usein elämänkokemuksiimme. Kyllä, se tuo ihmiset yhteen niin merkityksellisillä tavoilla. Ajatellaan joitain tarinoita sisällytettäväksi suosikkiruokiimme. En malta odottaa. Se tekee ruoanlaittoistunnoistamme vieläkin erikoisemman. Ehdottomasti. Kulinaarinen tarinankerronta voi olla kaunis taidemuoto. Oppitunti 11. Verkkomyynnin trendit. Näyttää siltä, että verkkomyynti hallitsee edelleen markkinoita. Kyllä, verkkokaupan mukavuutta on vaikea voittaa. Monet ihmiset mieluummin selailevat kotoa kuin käyvät kaupoissa. Nimenomaan. Lisäksi verkossa on usein parempia tarjouksia. On kiehtovaa, miten yritykset sopeutuvat tähän suuntaukseen. Kyllä, ja he käyttävät sosiaalista mediaa tavoittaakseen asiakkaita tehokkaasti. Mielestäni on tärkeää, että myös paikallisilla myymälöillä on online-läsnäolo. Olen samaa mieltä. Se auttaa heitä kilpailemaan tällä digitaalisella aikakaudella. Pidetään silmällä, miten tämä kehittyy tulevina vuosina. Oppitunti 12. Johtajuus ja uhraus. Minulla ei ole muuta tarjottavaa kuin verta, vaivaa, kyyneleitä ja hikeä. Ne ovat vahvoja sanoja. Se osoittaa todellista sitoutumista asiaan. Joo, johtajuus vaatii usein suurta uhrausta ja joustavuutta. Se on inspiroivaa. Johtajat, jotka omistautuvat, voivat motivoida muita. Nimenomaan. He asettavat sävyn kovalle työlle ja sinnittyydelle. On hämmästyttävää, kuinka paljon vaikutusvaltaa päättäväisellä johtajalla voi olla. Uskon, että omistautuminen voi aiheuttaa muutoksia yhteisöissä. Ehdottomasti. On tärkeää, että meillä on johtajia, jotka välittävät aidosti. Keskustellaan siitä, kuinka voimme ilmentää näitä arvoja omassa elämässämme. Oppitunti 13. Seikkailun suunnittelu. Lehdintä voisi lisätä seikkailua, mutta on hyvä, että on myös hotellivaihtoehtoja. Totta. Molemmat kokemukset tarjoavat ainutlaatuisia etuja. Telttailu antaa meille mahdollisuuden olla yhteydessä luontoon erityisellä tavalla. Ja majoittuminen hotellissa tarjoaa mukavuutta ja mukavuutta. On mukavaa, että on sekoitus vaihtoehtoja erilaisiin tunnelmiin. Nimenomaan. Joinakin päivinä haluat seikkailua, ja toisina päivinä haluat rentoutumista. Suunnitellaan matka, joka sisältää molemmat kokemukset. Olisin mielelläni. Se olisi jännittävä pakopaikka. Ehdottomasti. Voimme nauttia molempien maailmojen parhaista. Oppitunti 14. Kulttuurinen kunnioitus. Joo, tein tutkimusta varmistaakseni, että kunnioitin heidän tapojaan. Se on todella tärkeää. Kulttuurin ymmärtäminen tekee suuren eron. Ehdottomasti. Se osoittaa kunnioitusta ja arvostusta heidän elämäntapaansa kohtaan.
Olen samaa mieltä. Se auttaa rakentamaan luottamusta ja suhdetta muihin. Lisäksi se rikastuttaa omia kokemuksiamme, kun opimme eri kulttuureista. Kyllä, on kiehtovaa nähdä, kuinka monipuolinen maailmamme on. Mielestäni meidän pitäisi aina pyrkiä olemaan kulttuurisesti tietoisia ja herkkiä. Ehdottomasti. Se tekee meistä tietoisempia ja empaattisempia yksilöitä. Tutkitaan uusia kulttuureja ja opitaan niistä. Oppitunti 15. Tuo kirja. Hyvä idea. Minun olisi pitänyt tuoda kirja tälle matkalle. Kyllä, hyvä kirja voi tehdä odotuksesta niin paljon nautinnollisemman. Rakastan eksyä tarinaan matkoilla. Nimenomaan. Se on hieno tapa viettää aikaa ja rentoutua. Täytyy muistaa pakata kirja ensi kerralla varmasti. Et tule katumaan sitä. Se lisää mukavan kosketuksen mihin tahansa matkaan. Plus, se voi herättää mielenkiintoisia keskusteluja, jos joku kysyy siitä. Ehdottomasti. Kirjat ovat loistava tapa olla yhteydessä muihin. Aion ehdottomasti tehdä siitä osan matkarutiiniani eteenpäin. Oppitunti 16. Markkinoinnin oivallukset. Hei, oletko nähnyt uuden markkinointikampanjan? Kyllä, se on melko vaikuttava. Kohdistus todella naulattiin. Olen samaa mieltä. Visuaalit ja viestit ovat erittäin mukaansa tempaavia. On hienoa nähdä, kuinka he ovat yhteydessä yleisöönsä tehokkaasti. Mielestäni he ovat tehneet fantastista työtä ymmärtääkseen kuluttajien tarpeita. Kyllä, ja datan käyttäminen strategioiden ohjaamiseen on fiksua. Olen utelias näkemään, miten tämä kampanja toimii lähikuukausina. Minäkin. Tuloksia on mielenkiintoista analysoida. Jatketaan keskustelua näistä suuntauksista niiden kehittyessä. Oppitunti 17. Lapsuuden muistot. Pikkulapsena sain räsynuken, joka oli hyvin tavallinen. Kuulostaa viehättävältä. Joskus yksinkertaisilla leluilla on parhaat muistot. Kyllä, sillä oli yksinkertainen mekko, mutta se merkitsi minulle maailmaa. On hämmästyttävää, kuinka pienellä esineellä voi olla niin paljon sentimentaalista arvoa. Ehdottomasti. Tuo nukke oli jatkuva kumppanini lapsuudessa. Voin kuvitella. Oli varmaan lohdullista, että se oli lähellä. Se todella oli. Luulen, että nuo varhaiset muistot muokkaavat sitä, keitä olemme. Ehdottomasti. On ihanaa kuulla yhteydestäsi siihen nukkeen. Kiitos. Nuo muistot tuovat aina hymyn kasvoilleni. Oppitunti 18. Ehdotuksen tarkistus. Hei! Olen tarkistanut ehdotuksen ja minulla on muutamia huolenaiheita. Todellako? Mistä erityisistä alueista olet huolissasi? Huomasin, että jotkut budjettiarviot vaikuttavat hieman optimistiselta, mikä voi olla riskialtista. Se on pätevä pointti. On tärkeää varmistaa, että ennusteemme ovat realistisia. Nimenomaan. Meidän on varauduttava odottamattomiin kustannuksiin, joita voi syntyä. Mikä olisi mielestäsi järkevä sopeutus talousarvioon? Mielestäni meidän pitäisi lisätä vararahastoa mahdollisten yllätysten kattamiseksi. Kuulostaa viisaalta.
On parempi olla turvassa kuin pahoillani näissä asioissa. Hyväksytty. Tehdään ne muutokset ja esitellään sitten uudelleen hyväksyttäväksi. Oppitunti 19. Osallistuminen kehitykseen. Luulen, että meillä kaikilla on jonkinlainen elämänkokemus auttaa ja edistää kehitystä. Ehdottomasti. Ainutlaatuiset näkökulmamme voivat rikastuttaa keskustelua ja ratkaisuja. On välttämätöntä hyödyntää taitojamme ja tietämystämme suurempaan hyvään. Kyllä, jokaisella pienellä panoksella voi olla merkittävä vaikutus ajan myötä. Uskon, että yhteistyö on avainasemassa kohtaamiemme haasteiden ratkaisemisessa. Ehdottomasti. Yhteistyö parantaa tehokkuuttamme ja ulottuvuuttamme. Mietitään, miten voimme hyödyntää vahvuuksiamme paremmin tässä projektissa. Loistava idea. On jännittävää nähdä, mitä voimme saavuttaa yhdessä. Odotan innolla positiivista muutosta. Oppitunti 20. Sanomalehtiosiot. Rakastan lukea monien pelien ja kilpailujen tuloksia urheiluosiossa. Se on aina jännittävää. Se pitää sinut ajan tasalla suosikkijoukkueistasi. Nimenomaan. Mutta nautin myös sanomalehden viihdeosasta. Kyllä, on kiehtovaa nähdä, mitkä elokuvat ja ohjelmat ovat trendikkäitä. Tykkään löytää uusia julkaisuja ja tulevia tapahtumia kyseisestä osiosta. Se on loistava tapa suunnitella viikonloppuaktiviteetteja tai elokuvailtoja. Oletko nähnyt viime aikoina hyviä elokuvia, jotka olivat esillä? Katsoin pari uudempaa. En malta odottaa, että pääsen jakamaan ajatuksiani. Verrataan muistiinpanoja ja suunnitellaan elokuvailta pian. Oppitunti 20. Aivasteluetiketti. Eräänä päivänä joku aivasti suoraan edessäni peittämättä suunsa. Voje, se on niin töykeää. On tärkeää noudattaa hyvää hygieniaa. Pidätin hengitystäni hetken yrittäen välttää bakteereita. Se on fiksu liike. On aina parempi olla varovainen näissä tilanteissa. Ehdottomasti. Mielestäni meidän kaikkien pitäisi olla tietoisempia siitä, miten aivastamme. Kyllä, yksinkertainen ele, kuten suun peittäminen, voi estää sairauden leviämisen. Nimenomaan. Se on osa huomaavaisuutta muita kohtaan julkisesti. Muistutetaan toisiamme harjoittamaan hyviä tapoja, etenkin influenssakauden aikana. Loistava idea. Kyse on kaikkien pitämisestä terveinä ja turvallisina. Oppitunti 22. Yhteistyön haasteet. Uskon, että yhteistyö voi kärsiä, jos viestintä hajoaa. Hyvä pointti. Selkeä viestintä on välttämätöntä onnistuneelle tiimityölle. Kyllä, ilman sitä väärinkäsitykset voivat johtaa turhautumiseen tiimin jäsenten keskuudessa. Nimenomaan. Meidän on varmistettava, että kaikki ovat samalla sivulla. Uskon, että säännölliset sisäänkirjautumiset voivat auttaa ylläpitämään avoimia viestintälinjoja. Se on hieno ehdotus. Se antaisi meille mahdollisuuden puuttua kaikkiin ongelmiin varhaisessa vaiheessa. Toteutetaan tämä strategia seuraavassa projektikokouksessamme. Olen sen puolesta. Tehokkaan yhteistyön varmistaminen johtaa parempiin tuloksiin. Ehdottomasti. Yhdessä voimme saavuttaa paljon enemmän. Oppitunti 23. Valon sokaisema.
Kävelin kadulla, kun yhtäkkiä koko kasvoni tuntui siltä, että siihen olisi osunut jotain intensiivistä. Aluksi en tiennyt, mitä oli tapahtunut. Oli kuin maailma ympärilläni olisi kadonnut. Muistan, että tunsin itseni täysin sokeaksi, en voinut nähdä mitään ja se oli melko pelottavaa. Sen on täytynyt olla surrealistinen kokemus, yrittää ymmärtää, mitä sillä hetkellä tapahtui. Kyllä, sydämeni ryntäsi, kun haparoin saadakseni aistini takaisin ja mietin, näkisinkö enää koskaan selvästi. Tällainen disorientaatio voi olla ylivoimaista. Se on kuin heittäytyisi toiseen todellisuuteen. Muutaman hetken kuluttua aloin sopeutua ja hitaasti valo alkoi suodattua takaisin näkööni. Helpotuksen on täytynyt olla uskomatonta. Näön palauttaminen voi tuntua toiselta mahdollisuudelta. Nimenomaan. Hengitin syvään, kiitollinen nähdessäni tutut nähtävyydet ympärilläni jälleen. Oppitunti 24. Paikallinen maku. Olen miettinyt, kuinka tärkeää on uppoutua paikalliseen kulttuuriin matkoilla. Ehdottomasti. Paikallisen katuruuan kokeileminen on yksi parhaista tavoista kokea paikka aidosti. Muistan tämän yhden markkinan, jossa mausteiden tuoksu täytti ilman, jolloin suuni kastui. Kuulostaa ihastuttavalta. Vuorovaikutus myyjien kanssa tuo kokemukseen henkilökohtaisen kosketuksen. Joo, he jakavat tarinoita ja reseptejä, jotka yhdistävät sinut yhteisön sydämeen. Se on kuin maistaisi kulttuurin historiaa ja perinteitä jokaisessa puremassa. Nimenomaan. Jokainen ruokalaji kertoo tarinan ja rakastan löytää eri alueiden ainutlaatuisia makuja. Ja eikö ole hienoa, kuinka ruoka voi tuoda ihmiset yhteen ja luoda muistoja, jotka kestävät koko elämän? Ehdottomasti. Lähden aina täyttymyksen tunteella ja halulla tutkia enemmän. Oppitunti 25. Luova matka. Luot varmasti hämmästyttävää taidetta, varsinkin kun annat mielikuvituksen huijua. Kiitos. Uskon, että prosessista nauttiminen on yhtä tärkeää kuin viimeinen kappale. Se on niin totta. Luomisen ilo voi olla uskomattoman tyydyttävää ja vapauttavaa. Kun uppoudun taiteeseen, menetän usein ajatuani täysin hetkessä. Tämä syvä keskittyminen antaa luovuutesi virrata vapaasti, mikä johtaa odottamattomiin tuloksiin. Nimenomaan. Jokainen siveltimen veto tuntuu uudelta seikkailulta, joka odottaa alkamistaan. Ja tämän prosessin jakaminen muiden kanssa voi innostaa heitä tutkimaan omaa luovuuttaan. Joo, taiteella on ainutlaatuinen tapa yhdistää ihmisiä yhteisten kokemusten ja tunteiden kautta. Se on kaunis sykli, Jossa kannustaminen johtaa enemmän luovuuteen ja inspiraatioon. Oppitunti 26. Itsehoidon priorisoiminen. Olen miettinyt, kuinka tärkeää on priorisoida itsehoito kiireisessä elämässämme. Se on todella positiivista. Ajan ottaminen itsellemme voi vaikuttaa valtavasti hyvinvointiimme. Ehdottomasti. Olen alkanut varata hetkiä joka päivä vain rentoutuakseni ja latautuakseni. Miten nämä muutokset ovat vaikuttaneet elämääsi? Tunnen olevani energisempi ja keskittyneempi, valmis käsittelemään mitä tahansa tulee tielleni. On hämmästyttävää, kuinka vain pieni itsehoito voi muuttaa näkökulmaamme ja mielialaamme. Kyllä, huomaan, että olen tuottavampi ja luovempi, kun pidän niitä taukoja. Ja se on hieno muistutus siitä, että ansaitsemme myös huolehtia itsestämme.
Nimenomaan. On tärkeää kuunnella tarpeitamme ja vastata ystävällisesti. Oppitunti 27. Maisemamatkat. Junat ovat niin kätevä tapa matkustaa, etenkin niille luonnonkauniille näkymille matkan varrella. Olen täysin samaa mieltä. Maiseman muuttumisen katselemisessa ikkunan ulkopuolella on jotain maagista. Se on kuin liikkuva kuva, joka vangitsee luonnon kauneuden jokaisessa kehyksessä. Lisäksi junat tarjoavat usein mukavuutta, joka tekee matkasta nautinnollisen. Ja älkäämme unohtako, kuinka paljon helpompaa on liikkua junassa verrattuna lentokoneeseen. Kyllä. Voit venyttää jalkojasi, kävellä ympäriinsä ja jopa napata välipalan milloin haluat. Bussit ovat toinen vaihtoehto, vaikka ne voivat olla hieman vähemmän ylellisiä. Totta, mutta ne vievät sinut usein paikkoihin, joihin junat eivät pääse, mikä on ainutlaatuinen kokemus. Jokaisella liikennemuodolla on viehätyksensä ja niiden kaikkien tutkiminen voi parantaa matkojasi. Oppitunti 28. Arvokkaat muistot. Kyllä, minulla on kokonainen laatikko niitä, täynnä arvokkaita muistoja menneisyydestäni. Kuulostaa ihanalta. On hämmästyttävää, kuinka konkreettisilla esineillä voi olla niin syvä merkitys. Jokainen esine kertoo tarinan, joka muistuttaa minua ihmisistä ja hetkistä, jotka muokkasivat elämääni. Tunnen niin omista muistoistani. Ne yhdistävät minut historiaani. Nimenomaan. Laatikon läpi katsominen tuntuu matkalta ajassa taaksepäin. Se on kuin eläisi uudelleen niitä vaalittuja kokemuksia, tuntisi kaikki tunteet uudelleen. Ja näiden tarinoiden jakaminen muiden kanssa tekee niistä vieläkin erikoisemmat. Kyllä, se on tapa pitää muistomme elossa ja välittää ne eteenpäin. Rakastan ajatusta luoda uusia muistoja lisättäväksi kokoelmaan tulevaisuudessa. Oppitunti 29. Varjot ja ukkonen. Kun kuuntelin ukkosen jyinää, vilkaisin huoneeni ympärilleni ja tunsin kylmää. Varjot olivat syviä ja tummia, luoden aavemaisen ilmapiirin, joka sai minut levottomaksi. Oli kiehtovaa, kuinka myrsky ulkona muutti tunnelman tilassani. Kyllä, kuinka luonto voi herättää niin voimakkaita tunteita ja pohdintoja meissä. Tunsin sekoituksen jännitystä ja pelkoa ihmetellen, mitä myrsky tuo mukanaan. Nuo hetket voivat olla sekä jännittäviä että huolestuttavia, eikö niin? Ehdottomasti. Se on muistutus luonnon voimasta ja arvaamattomuudesta. Ja silti on tiettyä kauneutta katsella myrskyn avautumista kodin turvallisuudesta. Olen samaa mieltä. Se antaa meille aikaa miettiä ja arvostaa rauhaa myrskyn ohittua. Oppitunti 30. Viihtyisä lukunurkka. Rakastan tämän paikan viihtyisää ilmapiiriä. Se tuntuu täydelliseltä pakolta maailmasta. Ehdottomasti. Kuratoitu kirjavalikoima kutsuu tutustumaan uusiin ideoihin ja tarinoihin. Jokaisella nurkalla on oma viehätyksensä, joten se on loistava paikka eksyä hyvään kirjaan. On hienoa, kuinka tila voi inspiroida luovuutta ja rentoutumista samanaikaisesti. Kyllä. Usein huomaan eksyneeni sivuille unohtaen kaiken muun. Nuo hiljaisen pohdinnan hetket ovat niin arvokkaita kiireisessä elämässämme. Ja lämpimän juoman mukavuus tekee kokemuksesta vieläkin nautinnollisemman. Se on kuin luomme itsellemme pienen turvapaikan, joka on täynnä tietoa ja seikkailua.
Voisin viettää tunteja täällä vain lukemalla ja nauttien tunnelmasta. Oppitunti 31. Preerian elämä. Oletko koskaan miettinyt, kuinka preeria-alueiden intiaanit elivät elämäänsä? Kyllä, minusta on kiehtovaa, että he olivat ensisijaisesti riippuvaisia metsästyksestä, kalastuksesta ja keräämisestä selviytyäkseen. Nimenomaan. Heidän taitonsa näillä alueilla olivat välttämättömiä menestymiselle niin laajassa ympäristössä. On vaikuttavaa, kuinka he hyödynsivät metsästämiensä eläinten jokaista osaa. Mikään ei mennyt hukkaan. Ja kalastus oli myös ratkaisevan tärkeää. Joet ja järvet antoivat heille johdonmukaisen ravinnon lähteen. Ehdottomasti. Luonnonvaraisten hedelmien ja kasvien kerääminen lisäsi monipuolisuutta heidän ruokavalioonsa ja oli välttämätöntä ravinnon kannalta. Voitteko kuvitella näihin toimintoihin liittyvän tiimityön? Perheiden ja heimojen on täytynyt työskennellä tiiviisti yhdessä. Kyllä yhteistyö oli avainasemassa. He jakoivat tietoa maasta ja resursseista varmistaen, että kaikki hyötyivät. On hämmästyttävää, kuinka heidän elämäntapansa liittyy niin syvästi luontoon. Oppitunti 32. Lennon ajoitus. Hienoa! En halua jättää lentoni väliin. Älä huoli, sinulla on paljon aikaa. Lentokenttä on vain lyhyen ajomatkan päässä. Oletko varma? En todellakaan halua kiirehtiä turvatoimien läpi. Ehdottomasti. Meillä on vielä tunti aikaa ennen lennolle nousun alkamista. En voi uskoa, että melkein unohdin passini. Se olisi ollut katastrofi. Se tapahtuu parhaimmillemme. Muista vain tarkistaa laukkusi uudelleen. Hyvä pointti. Varmistan, että minulla on kaikki tarvitsemani. Ja rentoudu. Olet matkalla ennen kuin huomaatkaan. Kiitos, että pidät minut rauhallisena. Arvostan sitä todella. Oppitunti 33. Kielimuurit. Joissakin kohteissa oli paikallisia, jotka eivät puhuneet englantia ollenkaan. Todella. Sen on täytynyt vaikeuttaa viestintää. Se onnistui aluksi, mutta peruslauseet auttoivat paljon. Mielenkiintoista. Mitä lauseita opit? Yksinkertaiset kuten hei ja kiitos menivät pitkälle. Ymmärrän, miten se rikkoisi jään paikallisten kanssa. Nimenomaan. He arvostivat ponnisteluja ja se avasi keskusteluja. Se on loistava strategia matkailijoille. Ehdottomasti. Se teki kokemuksesta paljon nautinnollisemman. Oppitunti 34. Muotivalinnat. Sinun kannattaa harkita käärmekon kokeilemista. Ne ovat niin monipuolisia. Todella. Olen kuullut sen, mutta en ole koskaan kokeillut sellaista. Olisit yllättynyt siitä, kuinka imartelevia ne voivat olla mille tahansa vartalotyypille. Kuulostaa lupaavalta. Ovatko hekin mukavia? Hyvin, voit pukea ne ylös tai alas mihin tahansa tilanteeseen. Juuri sitä tarvitsen tulevalle matkalleni. Lisäksi ne on helppo pakata, mikä on bonus. Rakastan sitä. Vähemmän vaivaa matkoilla on aina hyvä. Ehdottomasti. Suunnitellaan pian ostosmatka.